myös aika huono ajokelli. Lunta pöllyää tielle ja matka jatkuu vielä Kauniajoelta Ylöjärvelle. Turvallista matkaa kaikille, näin Jaana ja Olli poika. Ja sitten viestiä kanssa. Tosta mä nappaan tuon tekstarin matkalla Jyväskylästä Turkuun. Lumisade alkoi Jämsässä ja sitä on sitten jatkunut koko loppumatkan. Lähestytään Turkua ja täällä tie on täysin tulossa ja näkyvyys on surkea. Radio Nova Milla. Terve Heidi. Tilanteesta vähän tietoa, niin pohjataan Mäntsälän keskustan kautta tällä hetkellä. Se on aikamoinen ruuhka. Kannattaa hiljentää ajoissa. Hyvä, kun joka joulusta oli tuossa Mäntsälän pohjoisessa liikkumassa. Täällä toiseen suuntaan mennään. Täällä puhutaan, mutta se ei tullut tänä vuonna. Tuli tänä vuonna. Ajokelikin taitaa suhteellisen haastava olla. Ei se voi. Sen pyritään, mutta ei pahempi. Ihan tehtiin vasta viime talvella. Miksi sä katot sitä? No kun mä olin Englannissa. Miksi sä katot sitä Finteemestä? Et sä tiedä mikä on Finteemä on semmonen paikka, jossa on kaiken maailman Nyt voit valita kahden kerran perinteisen suussa sulavan voisin